Tervetuloa webinaariin tänään. Eli mä aion tänään kertoa erityisesti tästä MetaQuizin uusista ominaisuuksista ja sitten airdropista. Ne ovat todella mielenkiintoisia juttuja. Todella olen innoissaan, että olet täällä kuulolla ja katsomassa tätä, koska mä haluan todella jakaa jotakin tosi jännittävää. Ja tämä on semmoinen mahdollisuus, tämä voi muuttaa koko peli. Tämä voi muuttaa vaikka jopa sun elämän. Nimittäin meillä on nyt käsissä tämmöinen MetaQuiz-tietovisailu. Ja se on paljon enemmän kuin peli. Se on ensinnäkin mahdollisuus oppia uutta, voittaa ja menestyä. Me voidaan menestyä yhdessä tässä hommassa. Ja ihan mahtavaa on se, että voi valita nyt erilaisia aiheita, jotka kiinnostaa. Siellä on mytologiaa, lohkoketjuista, tekoälystä, historiasta, urheilusta, elokuvasta, luonnosta, tieteestä ja musiikista. Tällä hetkellä kysymyksiä. Tämä on tosi kätevä. No, mä ajattelin, että en mä mikään historian tietäjä ole, mutta ei se homma menekään sillä tavalla, että sun täytyisi osata kaikki ulkoa, ei todellakaan. Vaan tämä toimii tälle oppimismentaliteetilla. Eli tässä nyt on tämä verkkosivu, mutta se toimii silleen, että kuvitellaan, että sä oot valinnut jonkun aiheen, niin ensin sä saat semmoista oppimateriaalia. Se on semmoinen pieni 5-10 riviä teksti, ja se on suomeksi tai valitsemallasi kielellä. Ja sitten sä tutustut siihen, luet sen, sulla on aikaa lukea niin paljon kuin sä haluat, mä näytän kohta, mitä se tapahtuu. Ja vasta sitten vastata siihen kysymykseen, siihen yhteen kysymykseen. Ja kun vastaat oikein, niin sä voit osallistua tähän voittopotin arvontaan. Ja pienin potti kuukaudessa, viikossa, ne jaetaan joka viikko, on 10 000 USDT:tä. Eli ihan mahtava mahdollisuus. Mennään katsomaan nyt sitä, että miten se homma toimii. Avaan tämän MetaQuizin verkkosivun. Eli se toimii sillä tavalla niin, että tässä on 5 askelta. Eli sä voit valita sen aiheen. Sitten sä tutkit lyhyesti sen opetustekstin. Sä voit lukea sitä niin kauan kuin haluat. Sitten vastata oikein. Ja kun vastaat oikein, niin se oikea vastaus ansaitsee paikan tässä viikkoarvokassa. Ja jokainen ostettu lippu kasvattaa palkintopottia. Eli se kasvaa se palkintopotti koko ajan. Ja esimerkiksi nyt tämmöisellä eka viikolla, niin kaikki nämä pottiin kertyneet rahat, ne siirtyy seuraavalle viikolle, koska aina on minimissään se 10 000. Nyt kerätään ensi viikon pottiin vähän isompaakin palkintoa. Näin, tässä oli nämä aiheet. Ja se menee sillä tavalla niin, että minimipotti on se 10 000. Ja mitä enemmän lippuja ostat tai osallistuu siihen arvontaan, sen suurempi mahdollisuus sinulla on voittaa. Ja sitten tietenkin tässä on mahdollisuus näihin affiliate-palkkioihin, mä puhun niistä myöhemmin. Ja tässä on ihan mahtava juttu se toinen juttu, josta mä kuulin vasta, että jos minä antaisin vaikka sinulle lahjaksi tämmöisen yhden tiketin ja sinä vastaat sitten oikein siihen kysymykseen ja tämä tiketti osallistuu siihen arvontaan. Ja jos sinä voitat pääpotin tai 10 pienempää pottia, siinä on 10 eri pienempää pottia, jos sä voitat niistä jonkun tai useamman, niin silloin se potti jaetaan sille, että se, joka on jakanut sen ilmaisen tiketin, niin se saa puolet siitä. Mä näytän kohta tarkempia esimerkkejä. Joo, ja sitten voi käyttää me Metfin jäsenet, me voidaan käyttää näitä steikattuja Metfitokeneita, jotka on niin kuin lukossa siellä steikkauksessa, niin me voidaan niitä käyttää kuitenkin prosentuaalisesti sen verran, minkä verran on se Metfin NFT:n arvo. Näin. Ja tämä on todellakin sellainen juttu, että se ei ole niin kuin alusta, vaan se on sellainen matka, oppimismatka. Ja tässä esimerkiksi kerrotaan, että miten tietokilpailun kysymykset luodaan. Se tapahtuu tekoälyn avulla, eli tekoäly ihan summan mutikassa valitsee niitä kysymyksiä siitä aihepiiristä ja tietoja, mihin olet vastannut tai minkä olet valinnut. Ja sitten sieltä tulee se kysymys, näet ihan pian se. Eli tämä on todella luotettava juttu, eli koska tässähän kun käytetään Chainlinkin tämmöistä arvontasysteemi, joka on todella peukaloimaton, sitä ei voi mitenkään manipuloida ja meille näytetään se livenä lauantaisin. Eli tämä menee tällä tavalla näin. Ja jos haluat lisätietoa, niin täällä on sitten näitä FAQ-vastauksia ja kysymyksiä.
ja kuka voi osallistua, niin periaatteessa kuka tahansa. Mutta palkkiot maksetaan Metamaskiin, eli näitä ei makseta millekään pankkitilille, eikä mihinkään pörssiin, vaan Metamaskiin, eli DeFi-volettiin. Mutta koulutuksessa näytetään, miten ne palkkiot sitten maksetaan. Ne maksetaan silloin heti silloin lauantaina. Eli mennäpä sitten sinne katsomaan, että miten se menee. Mä käynnistän tästä nyt sen API. Eli tässä nyt näkyy, että meillä on 4 päivää aikaa seuraavaan arvontaan. Lippuja on vasta ostettu 89. Jokainen lippu maksaa 10 USDT:tä. Ja siellä arvonnassa on nyt 65 tikettiä vasta. Kuvittele nyt, nyt on maanantai ja lauantaina arvonta. No mä en tiedä, tuleeko tällä 0 perään tai 2, en tiedä. Mutta kuitenkin se mahdollisuus voittaa on aika massiivinen. Ja tässä nyt näkyy, että pääpotti on se vähän yli 10 tonni. Ja sitten aina kun ostetaan tikettiä, niin ne tiketin ostoista niin menee seuraavan viikon arvontaan. Niin täällä nyt näkyy niitä aikaisempia voittoja. Mutta jos mennään tarkemmin katsomaan, niin mä haluan näyttää tästä tätä juttua. Täällä ylempänä on tämä, että voi ostaa tikettiä, mutta täällä voi kokeilla tätä. Try quiz, eli kokeile. Ja nyt mä painan tästä kokeilen. Niin tähän tietenkin pitää laittaa se oma sähköpostiosoite. Ja sitten sä saat sitä, tietenkin sitä viikkokirjettä sieltä, newsletteriä. Ei ne varmaan viikoittain aina tarpeen mukaan lähettää niitä. Ja sitten tässä on aivan mahtava, että voi valita sen kielen. Ja katsokaapa, suomi. No valitsemme suomen tässä näin. Tässä voi valita muunkin kielen, ruotsia ja norjaa. No niin. Ja nyt täällä on näitä vaihtoehtoja ja mytologia, luonto, historia, tiede, urheilu. Mikä tämä löytötietokanta on? No se tarkoittaa lohkoketjua. Ne on kääntänyt jotenkin tämä tekoäly tämän väärin. Sitten on tekoälykysymys, elokuvakysymys ja musiikkikysymys. Mä haluan mennä tähän lohkoketjuteknologiaan, koska mä haluan sitä oppia lisää. Ja nyt tämä MetaQuiz-tekoäly luo sen kysymyksen. Eli se luo sen kysymyksen ja sitä ennen se antaa tämän tiedon siitä, mitä se kertoo meille, jotta me voisimme vastata siihen kysymykseen oikein. No niin, tässä nyt puhutaan, että lue tämä teksti huolellisesti, koska se sisältää oikean vastauksen kysymykseen, joka sinulle esitetään. No luetaanpas. Kryptovaluuttayhteisöt ovat keskeinen osa lohkoketjuteknologiaa. Ne koostuvat ihmisistä, jotka ovat kiinnostuneita ja osallistuvat kryptovaluuttoihin, niin kuin meilläkin. Yhteisöllä on merkittävä vaikutus lohkoketjun kehitykseen ja toimintaan. Yksi tapa, jolla kryptovaluuttayhteisöt vaikuttavat lohkoketjuun, ovat äänestykset ja päätöksenteko. Useat lohkoketjuprojektit käyttävät äänestyksiä yhteisön jäsenten kanssa päätösten tekemiseen. Tämä voi sisältää päätöksiä, kuten lohkoketjun päivitykset, uusien ominaisuuksien lisääminen tai jopa lohkoketjun halkaisemisen. Kryptovaluuttayhteisöjen äänestykset voivat olla joko avoimia tai hallittuja, ja niiden tarkoituksena on ottaa huomioon yhteisön mielipide ja mieltymykset. Äänestykset ja päätöksenteko antavat kryptovaluuttayhteisölle mahdollisuuden vaikuttaa suoraan lohkoketjun kehitykseen ja varmistaa, että se palvelee yhteisön tarpeita ja tavoitteita. Minä teen sillä tavalla niin, että minä teen tästä tämmöisen print screen-version nyt tästä vastauksesta. Mä paan sen jemmaan, jotta voisin tietää sitten sen, että jos tämä kysymys on nyt täällä. Tai toinen vaihtoehto, jos et halua print screenia tehdä, niin tästä voi ottaa nämä tekstit talteen, kopsata ja voi laittaa sen vaikka johonkin tiedostoon, niin kuin mulla tässä nyt on asiakirja, jossa voi olla niitä. Mä laitan sen tuohon. Ja tässä on se vastaus nyt mulla siihen. Mä kopsasin sen tuohon, että mä voin hätätapauksessa tarkistaa sen, mitä siinä sanottiin, kun mä en muista kaikkia juttuja. No sitten, minusta tuntuu, että tämä ei ole kovin vaikea tämä kysymys. Tässä on 60 sekuntia aikaa sitten osallistua. Eli mikä on yksi tapa, jolla kryptovaluuttayhteisöt vaikuttavat lohkoketjuun? Täällä on tarjoamalla koulutus- ja kehitysmahdollisuuksia, järjestämällä äänestyksiä päätöksentekoja jäsenten kanssa, rahoittamalla lohkoketjuprojekteja. Kryptovaluuttayhteisöt eivät vaikuta lohkoketjuun, mutta tämähän on helppo. Tässä puhuttiin juuri äänestyksestä, että päätöksentekoa yhteisön jäsenten kanssa. Eli tässä on monivalintakysymys ja yksi oikea vastaus. Ja tässä nyt näkyy, että on 35 sekuntia aikaa vastata. Ja silloin, kun tämä tehdään oikeasti, niin se tapahtuu sille, että se hyväksyy sen Metamaskin. Mutta nyt, kun tämä on tämmöinen kokeilu, niin lähetetään vaan tästä. Ja... No niin, vot.
Vastaus on oikein. Eli tällä kertaa se oli ilmainen yritys, ja vaikka se ei ole arvontaan, se on loistava alku. Päästäksesi todella MetaQuizin jännityksen mahdollisuuteen voittaa upeita palkintoja, varmista, että hankit voimassa olevan lipun seuraavaan kierrokseen. Osta lippusi nyt ja valmistaudu uskomattomaan oppimisansaitsemiskokemukseen. Muista, matkasi MetaQuizin kanssa on juuri alkanut. Hauskuus ja palkinnot odottavat sinua. No eihän tämä ihan täydellistä suomea ole. Jos nyt me haluttaisiin ostaa lippu, niin minä näytän nyt tässä, että miten näitä lippuja ostetaan. Voidaan tästä niin kuin kääntää suomen kielellekin tämä sivusto. Eli täällä nyt on vaihtoehtoja. Kuinka monta lippua haluaisit ostaa? Niin voin sanoa tähän heti alkuun, että yksi lippu on sellainen, että jos ostaa yhden lipun ja ajattelet, että no mä kokeilen ensin yhdellä lipulla. Jos vastaus menee väärin, niin tämä tiketti menee kyllä sinne palkintopottiin, mutta sinun, tai tämä raha, 10 USDT, menee palkintopottiin, mutta sinun arpalipuke ei osallistu siihen. Eli mukautettu, siihen voi laittaa vaikka 2. Jos ekan kerralla vastaa väärin, niin sitten voi ottaa sen toisen. No niin, ja nyt me Metfin jäsenet, jos meillä on niitä steikattuja tokeneita, niin me voidaan maksaa näillä Metfi-tokeneilla 6% tuosta hinnasta. Eli tässä tapauksessa se on 67 senttiä. Eli nämä 2 lippua olisi yhteensä 18,80. Ja sitten tämä lahjajuttu menee tällä tavalla. Okei, mä haluan tälle edelleen. Ja sitten mä haluan muuttaa, jos mä ostan niin vaikka yhden lahjalipukkeen. Näin. Näin. Niin silloin mä tarvin tänne joko sen ID, vaikka esimerkiksi jonkun ID olisi tämä 110. Ja sitten siihen voi antaa myös lahjaksi BNBtä, koska jotta se sujuisi paljon helpommin, niin olisi hyvä olla sitä BNBtäkin siinä, koska siihen menee pikkusen sitä BNBtä siihen maksamiseen. Näin. Eli siihen voi vaikka dollarin verran laittaa sitä BNBtä, jos lähettää lahjaksi. Tai tännehän voi valita myös sitten käyttäjätunnuksen, jos tietää, että jollakin on käyttäjätunnus, tai osoite. Eli tähän laitetaan se osoite, se MetaMaskin osoite tähän kohtaan. Näin. Ja tämä laitetaan siihen osoitteeseen. Ja sitten kun se täältä lähetetään se lahja sille MetaMaskin omistajalle, niin siellä tapahtuu se mahtava juttu, että sehän lähtee tästä sinun MetaQuizistä, sinun MetaMaskista, sinun apista tämä lähtee tämä lahja, niin tämä järjestelmä tietää, että sinä olet lahjoittanut sen tiketin juuri tälle henkilölle. Tämä tietää tämä järjestelmä. Sinun ei tarvitse sitä tehdä ollenkaan. Että näin. Mutta tietenkin siinä on juuri se, että jotta sinä saat sen palkinnon, jos tämä voittaa sen, niin hänen täytyy osata vastata oikein. Näin. Ja tällä tavalla tämä lipun osto tehdään. Mä nyt en ole tekemässä ja ostamassa lippuja, enkä ole jakamassa yhtään vielä. Koska mulla ei ole sitä MetaMask-osoitetta, kelle mä lähettäisin tämän. Näin. Eli näin yksinkertaista tämä toiminta tässä on. Jos herää jotain kysymyksiä, niin tuonne chattiin voi kirjoittaa niitä kysymyksiä. Niin mä vastaan sitten siitä. Tällä tavalla. Eikö vaikutakin mahtavalta? Eli mä otan tähän nyt esimerkki. Kuvitellaan, että lahjoitetaan tämmöinen MetaQuiz-lippu 10 USDT. Se lahjan saaja saa myös automaattisesti ensimmäisen NFT:n planktonin. Eli tämä lahjoitetaan sieltä MetaQuizin alustasta. Sitä ei lahjoiteta sieltä meidän Metfi-apista, vaan sieltä MetaQuizista. Ja hänet sitten asetetaan sillä planktonilla sinun sinne shrimp-matriisiin. Sinulla on vähintään se shrimp itsellä. Plankton ei voi saada affiliate-palkkioita, vain shrimpi täytyy vähintään olla, että voi tienata. Ja näinhän voi osallistua sillä yhdellä lipulla yhteen tietovisakysymykseen. Voihan niitä lähettää tietenkin 2, ihan ei se ole estetty. Mutta sinun täytyy varmistaa, että hän vastaa oikein, että se tiketti osallistuu siihen kilpailuun. Eli sitä kannattaa sitten yhdessä tehdä. Ja jos kyseinen tiketti voittaa, niin voitto jaetaan hänen ja sinun kesken. Esimerkiksi nyt. Eli jos niin kuin 50% jaetaan keskenään siitä 10 000 pääpotista, kuvitellaan, että se on se 10 000, niin 5 000 maksetaan sitten lähettäjälle ja vastaanottajalle. Mutta siinä on tietyt ehdot. Eli jos lahjan vastaanottaja voittaa sen 10 000, niin ne jaetaan näin, 5 000 ja 5 000. Mutta älysopimus
se alunperin ajattelee, että joka ikinen tiketin ostaja on humpback, eli se omistaa suurimman NFT. No näinhän ei tietenkään ole monessakaan tapauksessa, mutta se olettaa näin. Ja sen takia se älysopimus maksaa voitot sen perusteella, millaista NFTtä kukin omistaa. No jos jollakin on humpback ja hän lähettää, niin hän saa 5 000 eli puolet siitä maksimipotista, siitä 10 000. Ja Plankton saa 55%, eli 2750. Kuvittele, $2,750 voi voittaa sillä Planktonilla. Ja jos sulla on humpback, sä saat 5 000, mutta jos sulla on joku pienempi, niin tietenkin sä saat sitä vähemmän. Eli esimerkiksi jos on vaikka kala, niin saa tästä 10 000 70%, eli siitä puolet on 3,5 000. Se saat sen verran. Jos on vaikka tämä orkka tai niin sanotusti miekkavalas, saa 85%, tai delfiini saa 75%, kala 70% ja niin edelleen. Eli se on 5% menee alaspäin. Eli humpback saa aina sen 100%, siitä aina yksi alaspäin. Shrimpi ja katkaravut saa 55%, ja rapu saa sitten 60%. Eli se tälleen menee tämä palkintojen jako, eli ihan mahtava juttu. Ja muista sitten, kun innostut tästä asiasta, että pelaat vastuullisesti, että et osta aivan hirveästi niitä tikettejä. Et tässä on kyllä mahdollisuus voittaa isojakin palkintoja tietämällä. Eli tämä ei ole pelkkää tuuripeliä ollenkaan, tai ei oikeastaan läheskään tuuripeliä, koska tässä täytyy vastata niihin oikein niihin vastauksiin. Eli se on taitopeli. Eikä me voida taata sitä menestystä ihan jokaiselle, vaan täytyy olla taitoa. Sä voit nauttia tästä oppimiskokemuksesta. Jos aina kysyt vaikka lohkoketjusta, niin sä opit sitä lohkoketjusta lisää. Jos varsinkin, jos tallennat ne kysymykset ja vastaukset, opit lisää. Ja näin tämä homma menee eteenpäin. Eli tämä on tosi, tosi, tosi innostavaa tämä touhu. Minun mielestä ainakin. Ja miten minä näen nyt tämän metakvissin? Niin voin sanoa suoraan, että mä näen tämän metakvissin ensimmäisenä kunnollisena, hauskana ja tuottavana digitaalisena tuotteena. Tämä on todella mielenkiintoinen juttu lähteä kasvattamaan tässä nytten käyttäjiä ja asiakkaita. Mutta mennään sitten syvemmässä koulutuksesta lisää tähän asiaan. Olen tosi iloinen siitä, että olet ollut kuulolla. Ja sitten mulla on tämmöinen spesiaali juttu. Mä haluaisin kertoa siitä, että kun sä oot katsonut nyt tämän nauhoituksen, niin siellä videon alapuolella on sellainen kyselykaavake. Ja kun täytät sen kyselykaavakkeen, niin sinulla on mahdollisuus saada ilmainen tiketti. Olet sitten tiimin jäsen tai et. Eli kirjoita sinne, vastaat siihen kyselyyn, se on semmoinen Google-kyselykaavake, niin vastaa siihen sitten niihin kysymyksiin. Minä jaan 10 tällaista MetaQuiz-tikettiä kuukaudessa uusille ihmisille, tiimin jäsenille ja niille, jotka osaa perustella sitten, miksi heidän kannattaisi voittaa tällainen palkinto ja mitä he haluavat tehdä. Mutta käy sitten katsomassa videon alta sitä kyselyä, koska sitä kautta, kun sä vastaat siihen, jos sä saat tiketin, ilmaisen tiketin, niin me voidaan sitten katsoa yhdessä, että se vastaus menee oikein, että se osallistuu siihen arvontaan. Että se homma menee oikein, niin silloin kannattaa olla niin kuin yhteyksissä, että mä voin Zoomissa näyttää sitten ja voidaan yhdessä vastata sitten siihen kysymykseen, kun sinä osallistut siihen. Mutta sitä ennen minun täytyy opettaa sinulle vielä se, jos ei sinulla ole vielä tätä metamaskia, niin opetan sinulle sitten sen, miten se laitetaan, että sä saat sen voiton. Nyt, kun tämä uusi MetaQuiz-peli on tullut, niin meillä on tämmöinen ensimmäinen Metfin airdroppi jäsenille. Ja niitä jaetaan 10 000 Metfi-tokenia, eli käytännössä 20 000 dollarin edestä jäsenille jaetaan, jotka haluaa osallistua siihen. Osallistuminen on täysin ilmaista ja vapaaehtoista. Minä osallistun tietenkin heti, kun mä kuulin tästä. Tämähän lähti käyntiin viime viikolla, eli se alkoi 22. päivä elokuuta. Ja se päättyi syyskuun 19. päivä, ja silloin 19. päivä se airdroppi tapahtuu kaikkien meidän, jotka osallistuu tähän ja tekee nämä pienet operaatiot, sometapahtumat, niin saa sitten niitä tokeneita ilmaiseksi. Ja ne tokenit voi kaikki myydä tai mitä haluatkaan steikata tai pitää niitä tai itse päätät. Eli siinä ei ole semmoisia rajoituksia, ne on vapaita, täysin vapaita. Ja
Tämän AirDropin tavoitteena on se, että tehdään Metvin metakviissiä tunnetuksi ja tietenkin Metfiä. Ja meillähän oli nyt lauantaina tämä lanseeraus juuri tästä uudesta metakvissistä. Ja tämä AirDrop, niin miten sä saat sen? Tosi yksinkertainen kuvio. Minä laitan linkin sinulle tästä näin, mutta tästä pääsee katsomaan. Tämä on hyvin helppo. Mulla meni varmaan 2 minuuttia, kun homma oli selvä, jos sitäkään. Eli täällä nyt tehdään pieniä juttuja. Ensinnäkin 6 tapaa päästä siihen AirDropiin mukaan, mutta täytyy olla omalla nimellä. Siinä kysytään sitä nimeä, sun täytyy rekisteröityä nimellä. Otat newsletterin, no sehän on kaikista helpoin. Sähköpostiin tulee Metfin uutiskirje. Sitten sä voit liittyä tänne Metfin Discordin serverille. Se on hyvä paikka saada nopeasti tietoa ja tietää, missä mennään. Ja sitten Telegramin Metfi-chattiin. Eli niin kuin se on Telegram-chatti. No se on monelle meistä tuttua. Sitten sä voit kavereille jakaa tätä tietoa tästä mahdollisuudesta. Eli tähän AirDropiin pääsee myös ne, jotka eivät omista Metfi-NFT:tä. Eli voit jakaa kaverillekin. Et kuvitellaan nyt, että oltaisiin joku kaveri olisi meillä jakanut tämmöisen AirDropin silloin, kun Bitcoin oli niin kuin 10 senttiä tai 2 euroa. Niin me oltaisiin saatu muutama Bitcoin sinne lompakkoon, niin nyt oli siitä aika hyvä. Ja tässä vähän aikaa sitten oli vielä parempi ja todennäköisesti tulevaisuudessa todella korkealla. No kuitenkin, ne on sellaisia, joita saa tietenkin tehdä, mitä sä haluat niille tehdä, steikata ne, käyttää niitä, vaihtaa ne toiseksi tokeniksi ja niin edelleen. Mutta kannattaa jakaa tutuillekin tätä mahdollisuutta. Ja sitten metakvissiin voi osallistua, eli se voi tutustua sinne metakvissiin, saa lisää näitä niin sanottuja osallistumisjuttuja. Ja sitten vielä tämä tärkein asia, eli sun täytyy tästä näin antaa se sinun MetaMaskin osoite. Eli Ethereum DeFi Walletti, mihin se laitetaan, niin ne tiputetaan AirDroppina sitten sinne ne Metfi-tokenit. Ja niitä ei tiputeta muulloin kuin 19. päivä. Niitä ei saa kukaan enempää kuin kukaan toinen. Eli kaikille jaetaan yhtä paljon. Että tässä ei tarvitse tehdä mitään muita juttuja kuin näitä juttuja. Jos joku niin väittää, se on huijari. Eli huijarit yrittää nyt sanoa, että kun teet tätä ja tätä ja tätä, niin ne haluaa yrittää kaavata sinun tiliä. Niin tästä täytyy olla tosi varovainen. Eli täytyy ymmärtää nämä pelisäännöt sitten niin kuin netissäkin, että miten sä pidät turvassa sinun tokenit ja kaikki mahdolliset metamaskit ja muut. Mutta jatketaan tästä eteenpäin. Ensi viikolla uusia webinaareja. Tällä viikolla vielä tulee webinaareja, että pysytään kuulolla. Ja oikein mahtavaa tsemppiä sulle tänään, tähän päivään ja iltaan, missä sitten olet.